Hyvää huomenta Inderes TV:n katsojat. Puhutaan tänään aamukatsauksessa analyytikko Antti Viljakaisen kanssa Suomisesta sijoituskohteena. Yhtiöhän tuloskäänne etenee tällä hetkellä vauhdikkaasti. Millaisella kulmakertoimella tästä mennään eteenpäin? Kysytään tästä Antilta tänään. Antti, aloitetaan Suomisen toisen vuosineljänneksen tuloksesta. Se oli ennätysvahva. Millainen vaikutus koronapandemialla on ollut näissä luvuissa, kun tiedetään kuitenkin, että Suominen siitä on hyötynyt? Todennäköisesti vaikutus on ollut huomattava. Suomisen tuotteiden kysyntä alkoi kasvaa jo maaliskuun puolella, ja koko tämä Q2 on todennäköisesti ollut erinomaisen kysynnän aikaa, kun ihmiset on panostanut hygieniaan, siivoamiseen, desinfiointiin ja näihin hommiin tarvitaan Suomisen tuotteita. Suominen ajoi käytännössä koko Q2 korkealla kapasiteetin käyttöasteella täyskäynnissä. Ja se sitten heijastuu liikevaihdon lisäksi myöskin bruttokatteeseen prosessiteollisuudessa. Myöskin bruttokate oli ennätys korkealla tasolla 16%. Bruttokatetta tuki vielä lisäksi se, että raaka-aineiden hinnat laskivat enemmän kuin myyntihinnat. Tyypillisesti Suomisen liiketoiminnoissa raaka-aineiden hinnat ja myyntihinnat kulkee samaan suuntaan, koska monissa sopimuksissa on raaka-aineklausuloita. Noin puolet Suomisen portfoliosta on tämän tyyppistä sopimusten perässä, ja se toinen puoliskokin jossain määrin heijastelee näitä samaa dynamiikkaa. Eli sieltä liikevaihdon volyymin ja korkean bruttokatteen kautta tämä erinomainen tulos syntyi. Tietysti vielä on aikaista sanoa, että miten pitkään tämä erinomainen kysyntätilanne jatkuu. Ja tuossa H2 puolella yhtiöllähän tulee jonkun verran huoltoseisokkeja myöskin, jotka rajoittaa volyymeja, ja tietysti myöskin tuotantokatkot voi heikentää sitä bruttokatetta, että ei tämä kvartaali välttämättä ole vielä uusi normaali Suomessa. Mutta kaikin puolin erinomainen suoritus kuukautta. Nyt kun tosiaan ollaan sitten siivoskeltu tässä kevään ja kesän aikana tavanomaista enemmän, niin kysymys kuuluu, että millaisia pitkäkestoisia vaikutuksia ehkä tästä korona-aiheuttamasta kysyntäpiikistä jää jäljelle? Miten sä analyytikkona näet tämän? Yhtiöhän sanoi, että jotain siitä voikin jäädä vielä korkeammalle tasolle tästä kysynnästä, joka on noussut? No, johtopäätöksiä on tässä vaiheessa vielä hyvin vaikea tehdä, kun ei oikein ole näkyvyyttä siihen, että miten tämä pandemiatilanne kehittyy. Tietysti nyt näyttää siltä, että tämä ongelma on pitkäkestoisempi. Mutta kyllähän se hyvin mahdollista on, että tämän tyyppisiä juurikin hygienian, siivoamisen, desinfioinnin sovelluksia tullaan käyttämään enemmissä väärin myöskin siinä vaiheessa, kun tämä akuutti vaihe loppuu. Että on se sinällään ihan uskottava kommentti, että näin voi käydä. Se ei ole vielä varmaa. Ja sitten on myöskin huomioitava, että Suomisen portfoliossa on myöskin tiettyjä, mutta painoltaan pienempiä tuotesegmenttejä, jotka kärsii tästä pandemiasta. Esimerkiksi pikaruokaravintoloiden sovelluksiin tapahtuva myynti. Mutta kokonaisuutena niin on myös mahdollista, että tästä jää pitkäkestoisia vaikutuksia Suomiselle, ja markkinatilanne pysyy vahvana myöskin tämän niin kuin akuuteimman vaiheen yli. Niin kuin tuossa ensimmäisessä kysymyksessä sanoit, niin Suominen on ajanut tehtaas niin sanotusti täyshöyry päällään. Nyt ilmoitettiin, että Italiassa tehdään päivitysinvestointi tehtaaseen 8 miljoonaa euroa koko luokaltaan. Miten sä katsot tätä analyytikon silmiä? Miltä se vaikuttaa? Investointi vaikuttaa hyvin mielenkiintoiselta, koska sillä 8 miljoonalla eurolla käytännössä kunnostetaan ja modernisoidaan olemassa oleva tuotantolinja, joka on laitettu jäähylle, että sillä ei ole tehty tuotantoa muutamaan vuoteen. Ja suhteessa siihen, että kun investoidaan tämmöinen summa, niin saadaan käytännössä uusi tuotantolinja, ja sitä kautta ihan tuntuva liikevaihtopotentiaali. Voi vertailla esimerkiksi siihen, että jos kokonaan rakentaisi uudestaan tämän tyyppisen linjan,
niin mun arvion mukaan se maksaisi 230 miljoonaa euroa ainakin. Eli 8 miljoonalla käytännössä pystytään tekemään uusi linja, niin sitten on potentiaalia, että investoinnista tulee erittäin pääomaan tehokas. Tietenkin se tehdään vielä sinne Kressaan, Italiaan, vanhan linjan päälle ja sen olemassa olevan infran yhteyteen. Niin tietysti sen pitäisi vielä laimentaa sitten sen koko tehtaan kiinteitä kuluja, kun siellä jatkossa niin se sama tai hieman korkeampi, mutta ei kuitenkaan samassa suhteessa kasvaava kiinteä kulumassa, niin jakautuu useammalle tuotantolinjalle. Kyllä tässä investoinnissa on monet hyvät ainekset kasassa. Tietysti se täytyy se kapasiteetti myydä täyteen ja jatkuvasti täyteen, että ne hyödyt realisoituu. Mutta edellytyksiä on kyllä lyhyen takaisinmaksuaikaan ja korkean pääoman tuottoon. Siinä mielessä analyytikon perspektiivistä oikein mukavan näköinen investointi. Suomi on mennyt useamman kvartaalin aikana nyt oikeaan suuntaan ja tulokset puhuvat puolestaan. Missä sä näkisit kuitenkin, että yhtiöllä voi olla vielä parannettava? No, kyllähän jos liikevaihdon kasvua saadaan ylläpidettyä ja ajettua täydellä höyryllä useampia kvartaaleja putkeen tässä vahvassa markkinatilanteessa, niin kyllähän siellä vielä parantamisen varaa on. Tuossa 2019 vuoden aikana Suominen kärsi ihan selkeitä volyymitappioita, menetti markkinaosuuksia muille pelureille, että niiden napsiminen takaisin. Etenkin aina sen jälkeen, kun olet päässyt siihen tilanteeseen, että kapasiteetti on myyty täyteen, niin siellä voi myöskin miksin sisällä tehdä muutoksia, että keskittyä niihin tuoteryhmiin, jotka on kannattavampia kuin toiset, ja sitä kautta pyrkiä parantamaan kannattavuutta sekä kasvua. Ja sitten tietysti nämä kasvuinvestoinnit, joita yhtiö on muutaman tässä alkuvuoden aikana julkaissut, niin näiden kautta sitten lisää lähinnä liikevaihdon kasvua. Sinne liikevaihdon kasvun ja bruttokatteen parantamisen Suomisen parannuspotentiaali keskittyy edelleen, koska kiinteät kulut yhtiö on pitänyt tosi hyvin kurissa ja sieltä on vaikea saada merkittäviä parannuksia, varsinkin nämä niin sanotut SGA-myynnistä, hallinnosta ja yleiskulusta, niin niitä on hyvin vaikea laskea merkittävästi. Että jatkossa se parantamisen vara tulee edelleen sieltä niin kuin liikevaihdon kautta ja bruttokatteen kautta. Eli sijoittajan kannattaa katsoa sitä yläriviä ja sitten se valuu komiasti sinne alimmille riveille. Joo, fokus on vahvasti siellä ylemmillä riveillä, mitä sijoittajien kannattaa tällä hetkellä katsoa. Unohtamatta myöskään sitten niin kuin liikevoiton alapuolella rahoituskuluja ja veroja. Että viimeis sitten Suomisen osakkeen arvostukseen. Jos katsotaan kurssia, niin sehän on pompannut oikein kunnolla ylöspäin. Vieläkö tässä riittää pihviä, jos sijoittaja kiinnostaa hypätä kyytiin tai ehkäpä lisätä sitten osaketta salkkuunsa lisää? Ja kyllä mä näen Suomisen tuotto-odotuksen edelleen riittävän hyvänä, vaikka tosiaan kurssi on noussut tuosta vuodenvaihteen tasosta yli kaksinkertaiseksi. Vuodenvaihteessaan Suominen hinnoiteltiin käänneyhtiönä. Viime vuonna yhtiö pääsi oikeaan suuntaan, mutta se parannusvauhti siitä erittäin heikosta vuodesta 2018 oli kuitenkin kohtuullisen maltillinen. Ja sitä kautta niin tuossa vuodenvaihteessa Suominen oli hinnoiteltu tase- ja volyymipohjaisesti vielä erittäin niin kuin alhaiselle tasolle. Nyt kun kurssi on noussut, mutta myöskin ennusteet on noussut aivan huomattavasti tässä tämän vuoden aikana, niin Suomisen PE-luvut on siinä karkeasti 15 EV-EBITDA-kertoimet 6 pinnassa. Mä Suomessa tykkään pikkusen enemmän katsoa EV-EBITDAa, koska se antaa paremman kuvan Suomisen kassavirrasta. Vaikka Suominen on nostanut noita investointeja, niin lähivuosina ne on todennäköisesti silti poistoja alemmat. Eli PE voi antaa turhan negatiivisen kuvan Suomisen kassavirtapotentiaalista. Ei tuo EV-EBITDA 6 nyt mun mielestä tämän tyyppiselle liiketoiminnalle, joka on vahvassa myötätuulessa tällä hetkellä, voi olla pidemmänkin aikaa. Kysyntä on defensiivistä, tase on vahva, niin pidän missään tapauksessa suhteettoman korkeana. Ja tuotto-odotus, niin
mistä se tulee tästä seuraavan noin 3 kvartaalia ainakin jatkuvasta erittäin voimakkaasta tuloskasvusta ja noin 3% osinkotuotosta. Ja tietysti pidemmällä tähtäimellä niin yhtiön pitäisi pystyä parantamaan tuloskuntoa myöskin tästä vuodesta, ja se nyt ei ole ihan helppo paikka, koska tänä vuonna se tulos nousee tosi hyväksi meidän ennusteilla. Mutta, ja tästä syystä meidän ennusteet on myöskin aika varovaisia noiden lähivuosien parannuspotentiaalin suhteen, vaikka korostankin, että ei se ole missään tapauksessa mahdotonta, että tästä vuodesta myöskin tuloskuntoa parannetaan, jos markkinatilanne säilyy vahvana myöskin jatkossa ja yhtiön sisäiset kehitysprosessit onnistuu. Kiitos Jatti näistä kommenteista. Lopetetaan tähän. Suomesta voi seurata index.fi:ssä siellä lisää kommentteja ja analyysiä yhtiöstä. Tässä vaiheessa kaikille hyvää tuloskauden viimeisiä päiviä ja viikkoja. Lukekaa analyysiä ja tehkää hyviä osakepoimintoja.